Tällä videolla kurkataan meidän aamurutiineihin näin pakussa eläessä. Ja jos oot meidän videoiden parissa nyt ekaa kertaa ikinä, niin me asutaan tosiaan tässä meidän itse rakentamassa liikkuvassa kodissa, pakettiautossa, pakussa nimeltä Pepe. Ihan normi arkiaamuisin myö heräillään siinä 6-8 välillä. Simo herää aina ekana kelloa ja pistää sen heti kiinni. Me on niin syvässä unessa, että mie ei sehi kuulla koko kelloa. Me otan puhelimen, jota siis käytetään herätyskellona, pöydältä käteen ja aloitan pienet aamusurkkailut. Ja minä on silloinkin vielä ihan unessa. Tässä välissä myös minun puhelimesta on alkanut ihan hullu herätyskellopommitus. Et minä on just yksi niistä ihmisistä, kuka pistää liudan herätyksiä 5 minuutin välein, jotta heräisi ees johonkin niistä. Mutta lopulta minä joudun sitten sammuttelemaan niitä kelloja koko ajan. Et se on aika ärsyttävä. Samalla koitan herätellä Piaa, pistän usein myös radion, esim. Yle Puheen päälle. Ollaan tykätty kuunnella Ylen Puheen aamua aika paljon viime aikoina. Että Yle X:ääkin pystyisi kuuntelemaan, mutta siellä ei ole semmoista hirmu aamumusaa. Pia. Olisi herätyksen aika. Joko haluaisit nousta? Pipsu. Valoisempana vuoden aikoina Simo yleensä avaa kattoluukun verhoa aamulla ja etenkin kesällä koko pakusta tuli sit heti supervaloinen ja joskus aurinko saattoi paistaa myös suoraan silmiin, niin siihen heräsi kyllä helposti. Mut nyt tää vaihe skipataan kyllä välillä, koska eipä sieltä paljon valoa aamulla edes tuu. Ja sit kun miekin on hereillä, niin mie kans selailen vähän puhelinta läpi, mutta en jaksa hirmu kauaa, kun minun puhelin on niin vanha ja hidas. Ja muutenkaan ei olisi kyllä hyvä jää hirveästi selaile puhelinta, vaan mieluummin vaan nousta päivän toimii. Aamurutiini. Sitten kivutaan alas sängystä, että Pia petailee jo samalla sänkyy ja pienten aamutoimien jälkeen aletaan tehdä aamupala. Että olisi kyllä ihan hirveetä heti herättyä alkaa miettimään mihin vessaan lähtisi, jos ei siis olisi omaa vessaa. Tai ei voisi pestä kasvojakaan ilman lavuaaria. Et nyt talvella tankista tuleva vesikin on sopivan raikastavan napsakan kylmä, niin tässä vaiheessa herää viimeistään. Toinen meistä pistää sit heti vedenkeittimen veden kiehuun ja mittailee kahvinkeittimeen aamukahvia valmiiksi. Ja sit sillä aikaa toinen kattaa ja valmistelee just meidän puuroannokset ja jos otetaan leipää tai jotain muuta. Ja niitä varten pitää vähän jumpata sitten alas jääkaapilta, ottaa marjoja pakkaslokerosta ja leipää keittiön alakaapista. Ja tässä ei hirveästi mahu aamuisin kahta hyöriä ja pyöri eri suuntiin, niin siksi meillä on aika hyviä tietyt rutiinit aamupalan teon osalta, että kumpi tekee mitäkin ja missä järjestyksessä, että mahutaan liikkumaan siinä ees taas. Et meidän lattiatilaa vie vähän pois myös toi, kun me pidetään meidän laajentuvaa penkkisohvaa yleensä aina auki 2 istuttavana. Sitten lopuksi kuitenkin hyvällä yhteispelillä kaikki sujuu näppärästi ja nopeasti. Alkuaikoina meni hetki, että löytyy sopiva rutiinijärjestys, ettei ollut koko ajan vaan toisen tiellä tai jonottamassa esim. Kaapilla.
Et lopuksi istutaan tuohon meidän pöydän ääreen, joka on siis toi vedettävä pöytä. Et me useimmiten aloitan jo surffailut koneella ja liukumaan jo töiden pari. Tässä aamupalan yhteydessä Pia myös surffailee aamusurffailut puhelimella ja sitten samalla Yle Puhe usein hölisee ja vielä Bluetooth-kaiuttimesta. Suht nopean syömisen jälkeen mie sit yleensä pomppaan ekana ylös ja korjaan pöydän, jotta pääsen sit hammaspesulle jo. Meillä on siis ihan sähköhammasharja täällä pakussakin. Ja mie nappaan ton harjasosan tosta maustehyllyn päällisestä pikkuhyllystä. Ja käyn hammaspesulle. Simo tulee sit heti sen jälkeen samaan syssyyn kanssa hammaspesulle. Sitten me alankin pukea jo takkia. Ja sitten me alan järjestelemäänkin pakua jo ajokuntoon, kun kaikki pitää olla tukevasti paikoillaan ja siksi esim. Kahvin ja vedenkeitin on tolleen seinässä kiinni. Ja näyttö myös. Ja tässä vaiheessa me tosiaan halutaan usein vaihtaa yöpaikasta pois, vaan johonkin parkkipaikalle, jossa sitten näin tehdään työpäivä. Etenkin just parkkipaikkoihin, jossa ei ole parkkirajoituksia, niin saadaan tehdä työt rauhassa. Ja ajetaan sinne minne mennäänkään ja sitten hypätään takaisin tänne pakun asuinosaan. Ja sitten mie käynkin heti ottamaan esiin meidän työpisteitä. Minulla on siis tosiaan tästä seisomapöytä ja näyttö tuossa seinällä. Mutta Simokin haluaa nykyisin työskennellä mieluummin seisten, niin me ollaan vähän jatkokehitetty tähän molemmille seisomatyöpiste hyödyntäen myös tätä meidän liukuvaa ruokapöytää. Sitten käydään vaan päivän töihin, että minulla onkin jo työt käynnissä. Ja mie nyt taas vasta sit aloittelen, kun on ensin paku ja paikat kunnossa ja mie pyrin aina ensiksi listaamaan kaikista semmoiset tärkeimmät päivän työtehtävät ylös ja sit keskityn niihin yksi kerrallaan.
aika lailla näin meidän päivät arkeamu siis starttaa. Voisi olla hyvä saada pieni happihyppely heti aamusta, mutta toisaalta haluaa käyttää ne aamupäivän tunnit tehokkaasti heti keskittymällä töiden pariin. Mut minä uskoisin, että tämä on aika tavallinen perusaamu, vaikka just samantyyppinen kuin etätyötä tai kotitoimistossa työskentelevän kanssa. Meillä tosin nämä aamut sisältää paljon tarkkoja järjestysrutiineja, jotta sama pieni tila toimii niin makuuhuoneena, keittiönä kuin toimistonakin.